No hei te kaikki Näköradion katselijat ja puhelinten koplajat. Seuraa ilmoitus asiaa. Hello everyone, here is an announcement. Nykyään striimaan Twitchissä ja tallennan ne toiselle kanavalleni, joka on siis Hultsori. Ja laitan tekstinä vielä videoon siitä. Sieltä löytyy siis paljon erilaista tämmöistä peleihin liittyvää sisältöä. Ei ihan pelkkiä näitä perinteisiä pelejä, siellä on myös semmosia outoja pelejä, joita tässä kohta nähdään. Ja siellä on myös klassisten konsolipelien korruptioita, jotka on siis seikkailu itsessään. Kerron korruptiostriimeissä, mitä se korruptointi tarkoittaa. And in English. So, nowadays I do stream on Twitch. My gaming content is there. But I upload most of my streams to YouTube on my other channel, Hulzor. I will type this on the screen, don't worry about it. I will give you the links, you will find it if you're interested. Also, the Hulzor is the name on Twitch, which I use. Not only do I play the usual games, but I try to find smaller, unknown games. You know, rare gems that no one hasn't played, or they're so small that nobody doesn't tend to play them. And you will see some of these in the following video, or in this video, not the following. And also I corrupt classic console games, which is an adventure in of itself. I will tell you about the corruption, how does it work, in my streams, so follow me there. Also, on my other channel, in my video, you will find some explanation about how does it go. Elikkä pidemmittä puhetta mennään itse klippien pariin. Ladies and gentlemen, without further ado. I'm not kidding now. Turn back or I will kill you. I'm going to kill you. And all the cake is gone. You don't even care, do you? This is your last chance. Se näyttää Piece of Heartilta, mutta onko se sitä? Mikä se on? Anteeks mitä? Vittu long long rats. Kannatti käyvä navetassa. Paljon peliaikaa, jota puoltuttiin. Thank heavens, olen vai old self? Miksi et halua olla young self? Niin, prinsessa voi lähettää kirjeitä, vaikka se on siellä captured. I have enclosed Jevel. Jeveli, mikä on pilvi? Anto pilveä, saatana kirjees. Miten Mario pystyy uimaan ton mahansa kanssa, saatana? Luulis tätä kellus heti. Niin, sit siihen niin nopeasti sinne menet. No. Voi, ja tietysti perästä pitää hypätä. Eikö se niin ollut? Mitä? Tonne. Eiks tonne pien mennä? Tuolla on se salaari. Siellä voittaa ja saa 100 lisää elämää. Semmoset sieltä. Aika peissikki. Sit mennään näihin outoihin peleihin. So that was basic. And now let's go to the odd ones. Go for a walk. Mitä ostoksien kanssa? Heti parantu. Not feeling like sitting. Olisiko nyt sen verran energiaa, että kävisi juomassa kahvia vähän? Aistuskin nousee sitä mukaan. Call a friend on tullut nyt. Vai oliko se tässä ensin? Anxiety laskee. Tyhjä! Mutta kun kävely. Wow! Soittakaa ystävillenne, ehdottomasti. Blim, blim, blim. Oli se.
Salamijakki, pallokala, salamijahdissa. Mitä mä teen tällä kivellä? Rakenna! Okei, nyt tulee joku myrsky. Mitä? Siis mitä? Okei, ei! Ette polta sitä tallo. Ja taas. Tuleeko? No niin, kaksi. Kaksi juustokierrettä menee sinne. Ja taas on elämä hyvin. Syö! Eiku mitä? Oliko se syö? Mut tää näyttää jo niinku uhkaavasti semmoselle hyvälle kauhupelille. Ja se kauhu tulee siitä, että junat on myöhässä ja rahaa ei saa takaisin ja konnarit vittuilee. Ja matkaliput. Jumalauta, että on korstoko. Tsirin tickets in half. Mut sukelipare! Mä rappusin ylös! Ei! Sitten vaan... On! Minne kiire, hyvä herra? Tää vi... Keravan kevät! Hyvälle kuulostaa musiikki. Exit, exit. Oi, oi! Sen pelin nimi on tämä. Kai se on ihan oikein nä. I think we need to talk. Mitä? Hyi tuo ääni mikä lähtee tästä silmistä. No the way that you've been treating me is not acceptable. I want you to be honest with me and answer my questions with yes or no. Wiggle my joystick niin? Back and forward for yes. Wiggle my joystick. And side to side for no. Siis miten? Niin, siis näillä nuolinäppäimillä, niin. Do you understand? En. God damn you. Hyi, että tuo viimeinen peli ainakin, niin oikein epäterveellistä. Lopuksi mennään sitten näiden korruptioiden pari, eli siis näette klassisia tasoloikkia, joita on, joidenka bittejä oikeastaan on sörkitty. So those were the odd ones, pretty crazy at times, yeah, and loud. So now we go to the corrupted ones. These are classic platformers from the console era, and yeah, let's go enjoy. Mitä? Mitä siinä just tapahtuu? Tuo kamme ääni on. Ja sinne meni kuva! Siis tuo teksti, mikä on ylös alasi. Hehe, hehe, he, ja se rullaa. Okei, nyt se ei enää rullaa, nyt se jäi tuohon. Hehe, hehe. Mitä? Nyt on sensuroitu. Ja kaikki hurraa! Kaikki hurraa! Hyppäisitkö tämän Candy Kongin pärreliin?
Jump into my barrel! 100%. Wow! Siinä on pieni häiriöviiva. Hä? Mitä? Helvettiä, tuo pitää kyllä katsoa uudestaan. Kerkis painaa startti. Ei nyt se muuttu Donkey Kongiksi. Kränkki jumalauta. Ja sit kun se hyppää, niin se tota jumahtaa. Hello. Olen X ja N. Rohkaisevan näköistä. Jui, jui, jui. Pahoittelen. Nyt on semmonen Seitan World, että oksat helvetti. Mitä? Se alkoi alusta. Se oli väärä. Se oli väärä valinta. Tässä oli huutomerkki. Oi! Frrkön! Eh, tää ei mene minnekään! Sä olit semmonen! Hyvää huomenta kaikki! Mä tiedän miten kovaa toi kuuluu, mutta ei perkele kun tuli oikein. Semmonen paketti sieltä tällä kertaa. Ei, tämä ei ollut aprilipilaa. Edelleen löytyy kuvassa näkyvistä osoitteista. Ja kun seuraatte kanavan Twitchissä, niin sieltä tullut se ilmoitus sitten, että milloinka tämä outo käkättäjä on taas onlineissa. So here you go. This is only a part of what I can offer to you. So if you like my content, or just like my laugh, or wanna come and have a chat, feel free. The I was almost going to say the numbers are on the screen. The addresses are on the screen. I hope to see you there. Come and say hello. And no, this is not an April Fool's joke. Please stay safe. Ah, joo joo, musiikki. Jumalauta, siinä on muuten hieno kansikuva. Kiitos, otanpa tuosta kansikuvan itselleni talta. Jumala. Alan luulemaan itteeni hulluks. Terveisin Revo. Tervetuloa minun maailmaani.